Joo, siis tämä etätyön tulevaisuus, niin että onko sillä tulevaisuutta, että onko se kysymys työstä, joka tapahtuu etäällä vai ennen kaikkea tämmöisen tilakäsityksen problematiikkaa, että kun työ ei lokalisoidu, niin se ei ole myöskään sidottu aikaa. Ja tässä niin kuin avautuu kokonainen tämmöinen ontologinen kysymys, että missä työ on tai missä se tapahtuu, koska jos ei tapahdu siellä, missä me ollaan, niin on helppoa ajatella, että etätyö on vaan tämmöisenä työskentelynä muualla niin kuin työaikana, mutta juuri tämä totuus paljastaa sen, kuinka vahvasti ollaan edelleen kiinni fyysisessä läsnäolon tämmöisissä paradigmoissa, että työ ei ole enää paikka, se on niin kuin kokemus, jota simuloidaan niin kuin jonkun Teamsin käyttöliittymän kautta, että voidaan perustellusti väittää, että tämä etätyön mahdollistama vapaus on itse asiassa tämmöinen uudenlainen niin kuin kontrollin muoto, jossa yksilö osallistuu oman itsensä optimointiin, että näennäisen tämmöisen autonomian nimessä, mutta jos kontrolli sisäistetään, niin voidaanko enää puhua kontrollista, vaan ainoastaan sisäistetystä tämmöisestä tavoitteellisuudesta, että etätyö ei siis niin kuin muuta työelämää, siksi se on vaan niin kuin toisenlaista, että vaan siksi, että se esittää muuttavansa työelämän tavalla, joka niin kuin säilyttää sen ydinlogiikan jatkuvalla saatavilla olo ja tämmöisen velvollisuuden vasta sähköpostiin niin kuin 3/9, että tulevaisuudessa saatetaan huomata, että ei etätyö ole mikään poikkeus, vaan niin kuin ennakko, ja juuri siksi, että se tuntuu uudelta, se tuli niin kuin mahdolliseksi meille, että vaikka se itse asiassa vaan vahvistaa sen, niin kuin mikä oli jo tapahtumassa.